Tänään on saatu kattava läpileikkaus Suomen hevoshuipuista lähtien Varsoista huippuoreihin ja ruuniin. Ja nyt sitten tammat radalla, lähtöauto liikkeellä, Power Park Sävy, tamma lähtö, Kylmäveri tammojen 1609 metrin ryhmäajo poissa numerot 4 ja 9. Mukana ovat Prami ja Finsku Kuuda, Pörnätyttö Tohari, Meliisi, Akasia, Saaga S, Salasana, Karmela ja Tarun Tuuli. Lähtölinjaan matkaa runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään laukalla 8 Saaga S, laukkaa numero 1 Prami ja samoin 10 Salasana. Alussa jää hieman 12 Tarun Tuuli ja 5 Tohari myöskin, kun 7 Akasia ampuu kärkeen. Akasia johtaa numero 2 Finsku Kuuda varjostaa ja toista rataa tulee ensimmäisenä 6 Meliisi ja etenee Akasian kupeelle. Numero 11 Karmela pääsee mainiosti läpi. Meliisin kantaan toiseen ulos, kun sisärataa 3 Pörnätyttö. Hieman rakua toista rataa 12 Tarun Tuuli. Sitten sisällä 5 Tohari rinnallaan. Numero 10 Salasana, kun puolikas täyteen Akasian ja Faari Hietasen tahtiin 19.5 19,5. Viimeinen lenkki käyntiin, Power Park Sävy tamma lähdössä ja viimevuotisen Kuningatar Kisa 2 numeron 7 Akasia johdolla mennään. 6 Meliisi ravaa toista rataa ensimmäisenä, takanaan 11 Karmela, joka haastoi Akasian tiukkaan taistoon Ylivieskassa. Johtavan takana 2 Finsku Kuuda, vieras Norjasta ja sen kannolle jatkaa numero 3 Pörnätyttö, toista rataa 3 12 Tarun Tuuli, 4 10 Salasana ja kuviin tulee mukaan myöskin 8 Saaga S, etenee 5. sisälle, edellä menee 5 Tohari ja tammat takasuoralla viimeistä kertaa lähdössä 7 keula paikalla numero 7 Akasia ja kierroksen väliaika on 23.5 ja sitten iskee kiriin 11 Karmela Niko Jokela. Viimeinen 500 alkaa, 6 Meliisi taipuu toisella, keula paikalla numero 7 Akasia, numero 11 Karmela tulee toista rataa, lähinnä johtavaa sisällä 2 Finsku Kuuda ja ulkoa parantaa kohinalla kurssia numero 8 Saaga S, nousee nyt jo 4. Seuraavana tähtäimessä Karmela, Finsku Kuuda ja Akasia, mutta kun maalisuora aukeaa, numero 7 Akasia pyrkii muilta pakoon, 2 Finsku Kuuda tulee toisena, ulkoa rymistelee kaksinkertainen Kuningatar 8 Saaga S, mutta numero 7 Akasia tuntuu hallitsevan. Markku Hietanen ja Akasia kohti voittoa. 2 Finsku Kuuda 8 Saaga S vääntävät kakkosesta, mutta voitteena lipuu maaliin Akasia. Viimeiset 500 metriä 21,5, 21,5, sista 500.